Tervetuloa pitkästä aikaa seuraamaan meikäläisen Aquario YouTube-kanavaa ja ensimmäisenä pahoittelut siitä, että en ole oikeastaan ehtinyt nyt tekemään näitä videoita. Syynä on ihan puhtaasti se, että mulla on ollut töissä kovin paljon kiirettä ja sitten toinen asia on se, että me puolisoni kanssa muutettiin meidän vanhasta asunnosta nyt huomattavasti isompaa ja kivempaa asuntoon ja se oli melkoinen sirkus, oikeastaan koko kesäloma tehtiin lähes 2 päätyyn muuttoa ja se oli aikamoista. Tämä jakso kannattaa ehdottomasti katsoa, koska tämä on varmaan tosi pitkä, mutta tässä tulee todella mielenkiintoisia juttuja ja paljastuksia ja asioita, joita ei oikeastaan vielä edes kukaan onnistunut selvittämään, joten tervetuloa tämän jakson pariin ja tosiaan lähdetään ihan puhtaasti siitä, että ympäristö on vähän muuttunut. Siinä menee portaat, itse asiassa meidän yläkerta on tuossa vieressä ja meillä on täällä olohuoneessa on merivesiakvaario, tässä on tää meidän 300-litrainen allas ja tuolla puolella isolla seinällä, missä on myös televisio, niin sieltä löytyy meidän 500-litrainen allas ja yläkerrassa meillä on matelijat omassa huoneessaan, meillä on tuossa keittiö, tässä on vessa ja tuolla on keittiön kulman takana on vähän matelioita, mutta pääosin meillä on oma mateliahuone yläkerrassa. Sitten mulla on siellä myös toimisto, studio ja meidän makuuhuone on siellä, eli me ollaan muutettu 4 huoneeseen keittiön 2 kerrokseen ja tää on kyllä erittäin hyvä ja kiva, tästä ei tarvitse lähteä yhtään mihinkään. Asiat sikseen mä halusin tehdä tämän videon sen takia, että meidän 500-litrainen akvaario täyttää käytännössä nyt vuoden ja tässä vuoden aikana on muutenkin tapahtunut ihan hirveän paljon juttuja ja mä haluan kertoa niistä avoimesti ja rehellisesti, että mitä on tehty ja mitä tullaan tekemään. Tämä ei ole varsinaisesti mikään niin sanottu normaalin tyylinen opetusvideo, vaan tämä on oikeastaan se, että mitä on vuoden aikana tapahtunut, mitä on tehty, mitä on muutettu ja kaikkea muuta. Ja sen takia, kun tässä on ollut pitkä tauko, niin mä ajattelin tehdä tämmöisen vähän pidemmän videon. No, lähdetään ensin tästä 300-litrasesta, josta varmaan kaikki näkeekin, että se voi oikein hyvin. Eli viime vuonna meillä oli vielä 76-litrainen nanoallas, missä tämä kaikki oli. Ja sitten yksinkertaisesti kävi niin, että siis tää kasvoi niin tuhottoman täyteen se meidän nano, että korallit alkoi oikeasti ne ei enää mahtunut sinne ja ne alkoi kasvaa jo ulos altaasta ja kaikkea. Ja minä sitten mietin sitä, että okei, että toi nano on tosi kiva ja söpö ja suhteellisen helppo pitää, mutta mä haluaisin ehkä sitten 500 litran akvaarion lisäksi vähän isomman. Ja sitten Suomesta, Helsingistä onnistuttiin löytämään semmonen ilmoitus, missä yksi kaveri luopui 2 pienemmästä altaastaan, myi niitä, kun se oli ostanut 1 isomman. Ja mä ajattelin, että hitto, pitäisköhän toi ostaa. Ja mä ajattelin, että mä ostan sen, koska häneltä sitten samaa hyömyyn, hän suostui sitten myymään mulle 40 kiloa elävää kiveä. Ja mä ajattelin, että okei, nyt on niin loistava tilaisuus, että elävää kiveä tarvitaan ja 76 litran nanon elävät kivet ei olisi ikinä riittänyt 300 litraa, joten oli pakko saada suoraan elävää kiveä iso määrä. Ja päivitin sitten tämän altaan 76 litrasta vähän reilu 300 litraan. Tässä on myös ala-allas. Ja tää on ollut aivan ihastuttava, mutta kuten varmaan huomaatte, niin se on kasvanut aivan tukkoon sekin. Ja tämän kanssa ei ole ollut oikeastaan mitään ongelmaa. Siirto nanoaltaasta isompaan altaaseen onnistui täysin erittäin hyvin, ei mitään ongelmaa. Ja sitten mitä tähän on tullut sellaisia isompia muutoksia, niin aikaisemmin Ecotechin Versapumppu, joka ostettiin tonne 500 litraseen altaaseen, on siirtynyt tänne. Palataan siihen kohta miksi. Ja sitten täällä on pari muuta tuommoista Camoairin annostelua ja täällä edelleen menee Alpha-riiffi tänne. Mutta pienenä erona on sellainen, että tänne on nyt aloitettu myös 1 toisen aineen annostelu ja 3. annostellaan vähän epäsäännöllisesti, mutta joo. Eli jos aloitellaan tästä altaasta, niin mikä
tässä viimeisen vuoden aikana tässä altaassa on ollut ongelma. Silloin kun tää oli nanoriutassa, niin tää pyöri täydellisesti. Ei mitään ongelmaa. Nitraatti täydellinen, fosfaatti täydellinen ja alforiffi ajoi täysin asian, eli kaikki vesiarvot oli ihan supermintissä, se toimi superhyvin. Mutta sitten tosiaan tuli tilanne, jossa altaaseen lisättiin 40 kiloa, tai allas vaihdettiin ja tonne lisättiin yhteensä 40 kiloa vielä elävää kiveä, jos sitä oli varmaan yli 10 kiloa siinä aikaisemmassakin. Niin mitä tapahtui? No, kun ne on elävää kiveä ja erittäin pitkään altaissa ollut ja todella hyvin toimivaa, niin ne toimii vähän liiankin hyvin, mikä saattaa kuulostaa hassulta. Mutta nykyisen suodattimien takia, rollermattien, tehokkaiden skimmerien takia meillä ei yleisesti ole ongelma se, että vesiarvoissa ravinteet olisi liian korkeat, vaan käytännössä ne on aina liian matalat. No meillä on fosfaatti pysynyt lähes täydellisesti koko ajan. Yhdellä pumpulla annostellaan vähän väliä pikkasen fosfaatteja, tehdään korjausliikkeitä. Et se ei ole ihan jatkuvasti käytössä, mutta fosfaattia tänne lisätään. Mutta sitten täällä oli sellainen massiivinen ongelma, että nitraatti oli 3 kuukautta putkeen pyöreän nolla. Käytännössä siitä hetkestä, kun nämä vaihdettiin, laitettiin yhteen. Kaikki korallit on elänyt loistavasti, kasvanut loistavasti, mitään muuta ongelmaa ei tullut kuin se, että nitraattia ei ole, joten korallit ei saa typpeä. Ja mä tiesin koko ajan, että sille on pakko tehdä jotain. Ja sen myötä sitten niin mun oli pakko tehdä jotain pelastusliikkeitä ja no, mä luulin ensin, että meillä oli downstream, joka toimi ikään kuin refugiumina, koska tossa ei ollut kanttaa ja valot pääsee paistaa sinne suoraan, niin kampojen toiselle puolelle kasvaa hiuslevä ja välskärit ei pääse sitä sieltä syömään. Joten mä ajattelin, että okei, hitto, tässä on semmonen tilanne, että se niinku toimii ikään kuin refugium ja no sit mä 3D-printtasin tuohon kannen, ei silti mitään vaikutusta, nitraatit ei vaan noussut. Ruokkiin lisää, nitraatit ei noussut, meillä on kuitenkin aika hyvin tuolla kalaa kaikkea, nitraatit ei vaan nouse millään. Sitten mä mietin, että mun on pakko alkaa pullosta annostelemaan nitraattia. Et mä en ole suinkaan ainoa semmonen ihminen, jolla on ongelmia siinä, että nitraatti on koko ajan nollassa. Ja sitten mä juttelin yhden suomalaisen harrastajan kanssa, keneltä mä ostin koralleja. Mä olin jo siis pitkään lukenut tätä asiaa oikeastaan koko viimeisen vuoden ja ei ole ollut ajankohtainen itselle, niin nousi tällainen asia kuin nyt varmaan joku manaa mut alimpaa helvettiin, mutta ammoniakkiannostelu. Ja varmasti tosi moni kysyy, että siis mitä ihmettä, että ei kai kukaan hullu annostele merivesiakvaarionsa ammoniakkia, sehän on myrkkyä kaloille. Ja joo, kyllä, näinhän sitä äkkiseltään luulisi, mutta ammoniakkiannostelu on itse asiassa paljon yleisempää kuin luullaan. Käydään nyt ihan ensin läpi, miksi altaaseen annostellaan ammoniakkia eikä nitraattia. Tai miksi mä teen niin. Siihen on oikeastaan muutamakin syy. Ensimmäinen asia on hinta ja saatavuus. Eli ammoniakkiahan saa akvaarioon soveltuvassa muodossa lähes jokaisesta apteekista nimellä hirvensarvisuola. Ja ne määrät, mitä ammoniakkia annostellaan, on tosi vähäisiä. Tietenkään, että ne ei vaikuta oikeasti. Siis nyt ennen kuin joku huolestuu, se ei vaikuta pätkääkään kaloihin. Ei missään määrin, eli kalat on täysin kunnossa, niin ei tapahdu mitään tämän myötä. Ammoniakkia annostellaan siis tosi pieniä määriä, mitä siis kalojen kidoksissakin syntyy ihan itsestään, mutta se hyöty siinä on se, että korallit, kun ne tarvitsee typpeä, niin kun ne käyttää nitraattia, niin ne joutuu pilkkomaan nitraatin 2 eri prosessilla, ennen kuin ne voi käyttää sen typpenä kasvuunsa ja ravinteeksi. Niillä menee hirveästi energiaa siihen, kun ne pilkkoo nitraattia ja mikä etu sitten on ammoniakista? Ammoniakissa on se etu, että koralli pystyy käyttämään sen paljon tehokkaammin. Eli korallin täytyy vaan muuntaa se kerran, se muuntuu kerralla niin kuin typeksi ja ne voi käyttää sen.
No tässä hyötynähän on se, että korallille jää valtavasti energiaa, ja mihin koralli sen silloin käyttää, kun sillä on enemmän energiaa. Se käyttää sen suoraan kasvuun. Ja tästä on moni raportoinut noin 30% alkaliniteetin kasvua sen myötä, kun on aloitettu ammoniakkiannostelu, joka tarkoittaa sitä, että korallit käytännössä kasvaa 30% nopeammin. No sivutuotteena, mitä tapahtuu sitten sille kaikelle ammoniakille, jota koralli ei käytä? No sehän nostaa loppupeleissä sitten juurikin sitä ainetta, mitä tänne on koko ajan tarvittu, eli nitraattia. Ja mulla on annostelu silleen, että mulla menee 3 milliä vuorokaudessa ammoniakkia tänne, ja se on laskettu alkuperäisen kehittäjän Randy Holmesin mukaan sillä lailla, eli hirvensarvisuolaa laitetaan 20 grammaa per litra RO-vettä, ja sitä liuosta mulla menee 3 milliä vuorokaudessa. Se on aivan hintsun ylimitoitettu, johtuen siitä, että mun nitraatti oli 0. Ja nyt tässä on tapahtunut niin, että kun mä annostelen ammoniakkia, niin se on ihan hintsun yli, että mun nitraatti nousee siis todella hitaasti. Ja sanotaan näin, että se nousee 2 päivässä 0,1. Ja tarkoitus on niin kuin, tai tällä hetkellä, aikaisemmin sen ei noussut ollenkaan, korallit käytti kaiken, mutta tällä hetkellä se annostus on sellainen, niin mä aion nostaa sen sinne noin 5 ja sitten vähän pienentää tuota annosta niin, että kaikki mitä tonne annostellaan menisi korallien käyttöön, eikä se menisi nitrifioivien bakteerien käyttöön ja muuttuisi nitraatiksi. Eli semmoisella erolla, ja myös sitä myötä tietysti kun korallien kasvu kiihtyy, niin myös silloin fosfaattia alkaa kulua nopeammin. Tässä altaassa fosfaatti on pysynyt aina lähes aina 0,04, 0,05. Voisi olla vähän korkeampi. Ja nyt tämän myötä todennäköisesti fosfaattiannostelua joudutaan pitää jatkuvana myös tässä altaassa, että saadaan pidettyä se balanssi oikein. Ja muuten tässä altaassa on niin kuin kaikki ihan silleen tekniikaltaan pysynyt kuitenkin suht samana. Ainoana erona on se, että tähän on tullut Apexi ja Apexin myötä sitten ohjataan valoja, nostopumppuja, skimmeriä, jäähdytystä ja muuta. Ja sen lisäksi tänä vuonna sellaista yleistä, mitä mä oon tehnyt, niin mä oon poistanut molemmista akvaarioista viimeisen vuoden aikana lämmittimet kokonaan pois. Ovat täysin turhia kodeissa, missä lämpö tulee taloyhtiöstä ja täällä on ympäri vuoden suht tasainen lämpö, kesällä liian kuuma. Ja yleisesti silloin näissä ongelmana onkin se, että akvaarioa pitää viilentää. Joten kuten varmaan näette, meillä on viilennys akvaarioissa molemmissa. Mä en halunnut käyttää valmiita akvaariotuulettimia sen takia, koska ne on 80 millisiä, todella kovaäänisiä ja huonotehoisia. Ja vanhana kovana PC- ja vesijäähdytysmiehenä mä rakentelin itse EK Vardarin flekteistä 120 millisistä omat akvaariojäähdyttimet. Niitä ohjataan Apexilla ja Apexi haistelee lämpötilaa, ja kun meillä putoo lämpötila 25,6, niin tuulettimet lakkaa pyörimästä, ja kun lämpötila nousee, se saa nousta 26 asteeseen, niin silloin tuulettimet, flektit lähtee päälle. Ja niille ihmisille tiedoksi, jotka ihmettelee, että mitä hyötyä tuulettimista on, eihän ne mitään jäähdytä, nehän pyörittää yhtä kuumaa ilmaa kuin huoneistossa on, niin mutta sillä ei ole mitään tekemistä veden jäähdyttämisen kanssa. Eli veden jäähdytys perustuu veden haihduttamiseen. Haihduttaminen lauhduttaa vettä, ei se, että sitä vettä tuuletetaan. Siinä on vaan ainoastaan se, että se myös auttaa tuohon kaasujen vaihtoon kaikkeen muuhun, mutta kun veden pintaa pitkin tuuletin puhaltaa, niin se haihduttaa todella tehokkaasti vettä, joka jäähdyttää koko allasta. Ja aivan sama kuinka kuuma meillä tuli kesäkuukausina, kesäviikkoina, niin 120 millinen laadukas tuuletin hoisi koko homman. Isossa altaassa 2 laadukasta 120 millistä tuuletinta hoitaa koko homman. Eli meillä on akvaarioiden lämmöt todella napissa koko ajan. Eli
meillä ei ole niin kuin mitään sellaista ongelmaa. Ja siinä sitten oikeastaan vähinpäin toi pienemmän altaan mennään katsomaan, mitä isolle altaalle kuuluu. Se onkin mielenkiintoisempi juttu. Siinä se nyt on. Mitä kuuluu meidän 500-litraselle altaalle? No tällä hetkellä sille kuuluu ihan hyvää. Mutta voi vittu tätä viimeistä vuotta. Mä halusin tässä videossa puhua rehellisesti näistä asioista ja aion myös rehellisesti puhua. Tää on ollut sellainen saatanan via dolorosa, että mä en ole elämässäni törmännyt yhdenlaiseen kärsimyksien tiehen. No, 500-litrainen riutta perustettiin noin aika tarkalleen vuosi sitten ja siinähän on ollut sitten melkoista sirkusta. Alkuunhan kaikki näytti erittäin hyvältä, kuten monessa muussakin asiassa usein näyttää. Ja mä oon esitellytkin sen tekniikan ja muu, ja siellä on jo osaa tekniikkaa otettu pois ja korvattu toisella. Se ei varsinaisesti ole vaikuttanut tähän asiaan millään lailla, mutta mitä tässä on sitten tapahtunut ja miksi mä sanon tätä niin kovaksi kärsimyksen tieksi? No moni varmasti, joka on näitä mun videoita seurannut, niin tietää, että mä oon tosiaan merivesiakvaarioiden kanssa pelannut kauan ja osaan niistä kyllä huolehtia ja kasvattaa korallia ja kaikkea muuta vastaavaa. Ei ole mikään ongelma. Mutta tässä on sellainen ero, että mä en ole koskaan tehnyt sitä kuivakivellä. Ja mä oon aina käyttänyt elävää kiveä ja tämä allashan on perustettu kuivakivellä. No, miten se on sitten vaikuttanut tähän asiaan, niin itse kuivakivessä ei ole varsinaisesti ollut sen enempää sellaista, että se juuri kyseinen asia olisi tämän altaan meinannut crashata, vaan siihen liittyvät asiat. No, lähdetään siitä, että kun tämä allas perustettiin, niin tuollaisessa perusaltaan niin kuin syklaamisessa ei ole mitään ongelmaa, että saadaan nitrifikoivat bakteerit toimimaan. Se on erittäin helppoa, se oli myös tässä erittäin helppoa. Eihän siinä ole mitään muuta kuin annostelet ammoniakkia ja odotat, että bakteerit kehittyy ja se muuntuu nitraatiksi. Ja sitten kun seuraavan kerran, kun sä annostelet ammoniakkia, jos se katoo vuorokaudessa, niin joo, allas on kypsä, voit laittaa kaloja. Se ei suinkaan tarkoita sitä, että se on kypsä koralleille, ja sen olen aina tiennyt ja varmasti moni muukin tietää. Tuollainen kuivakivi on tyhjä ja sinne täytyy muodostua seuraavien vuoden tai 2 tai 3 ajan kaiken näköisiä asioita, että se oikeasti alkaa toimimaan se riutta. No se ei silti tarkoita sitä, etteikö kokenut ihminen saisi pidettyä kuivakiviallasta jokseenkin ainakin edes hengissä ihan riittävän hyvin, kun ei sinne mitään älyttömän vaativia koralleja laita. No näinhän sitä äkkiä tosiaan kuvittelis, mutta siihen liittyy sitten muita asioita. Kun tämä allas käynnistettiin, niin pitää ehdottomasti huolehtia siitä, että siellä on nitraattia ja fosfaattia ihan vaan sen takia, että ei sinne tule niinku syönoa tai dinoja tai mitään muuta tämmöistä, ja totta kai nitraattia ja fosfaattia tarvitaan. No tämä allas lähti silleen hyvin käyntiin, että nitraatti lähti heti nousuun ja fosfaattia saatiin altaaseen 0,04 oli altaan fosfaatti, mutta se on ihan hyvä. Kun sinne oli annosteltu fosfaattia, mutta tämä on ihan fine, ja fosfaatti alkoi pysyä siinä 0,04. Ja nitraatti alkoi nousemaan ja siitä 5kin ja vähän sillä lailla, että okei, mikäköhän tässä nyt oikein on. Ja mietin, että varmaan täytyisi käynnistellä leväreaktoria tai jotain muuta, että saisi niinku sitä nitraattia ehkä, ja annoin sitä kuitenkin olla. Ja korallit kasvoi hyvin. Alfa-riiffiä annosteltiin, annostelu kasvoi korallien kasvun myötä. Sitten alkoi kasvaa korallilevä. Kaikki oli oikeastaan ihan ok. Ugly face kesti jonkun aikaa. Se oli aika pieni ja huomaamaton, ja sitten jotain tapahtui. Yhtäkkiä. Ugly face tuli takaisin, mutta kivien pinta muuttui vihreäksi. Ja se oli vähän niinku sellaista turflevää, mutta ei sinne päinkään. Sellaista älyttömän pientä vihreätä kamalaa tatinaa. Ei millään irti. Mikä ei syönyt sitä. Ajattelin, että okei, fine, tuli joku uusi ugly face, että ei tää ole vielä niinku mikään ongelma. Skimmeri alkoi käyttäytyä omituisesti. Skimmeri overflowas koko ajan, eli ylivuosi koko ajan. Sitä ei voinut päiväksikään jättää. Aina se oli jotenkin sekaisin.
Mä tsekkasin vesiarvoja. Vesiarvot oli täysin kunnossa, ei mitään. Kaikki oli ihan vimosen päällä. Vesiarvoissa ei näkynyt yhtään mitään. pH oli erinomainen, nitraatti, fosfaatti, alkaliniteetti, kalsium, magnesium, trace-elementtejä. Ihan kaikki oli ei mitään ongelmaa. Ja no tietenkään trace-elementtejä en testannut, mutta ne ei käyttäydy noin, vaan siellä oli kaikkea tällaista, mitä ton tason alkualtaaseen perusjuttuna tarvitaan. No ei siinä mitään. Se ongelma vaan jatkuu ja jatkuu. Ja tää allas tuntuu, että tää ei sitä viimeistä notkahdusta. Tänne oli kuitenkin laitettu terveistä altaista bioloadia, pikkasen elävää kiveä ja sitten tollasia todella huokosia laattoja tonne ala-altaaseen suoraan nostopumpun eteen niin, että nostopumppu jopa siitä imee koko ajan läpi kaikkea ja niitä Maxpectin laattoja, jotka yksi semmonen pieni laatta vastaa mitä 10 kiloa elävää kiveä. Se oli mulla pitkään vanhassa altaas näin ja tää allas käyttäytyi tosi oudosti. Sitten alkoi kuoleen koralleja. Ja mä en oikein tajunnut, että miksi. Koska koralleilla ei pitänyt olla mitään hätää, täällä ei ollut mitään supervaativaa todellakaan. Vaan kaikki korallit oli sellaisia suht basickeja. Oli sekä LPS, ihan muutama tosi helppo SPS ja pehmytkoralleja. No ei siinä mitään, pehmytkoralleille ei tapahtunut yhtään mitään, mutta LPS alkoi käyttäytyä huonosti. Yksi tortsi kuoli kokonaan, sitten toi vihreä supersitkeä tortsi, siitä alkoi bailouttaan kärkiä. Eufylliat meni kiinni, siis noi hammerit, eufyllioita näitä muitakin. Green Star meni kiinni. Kaikki veti polyyppinsä sisään. Sitten alkoi näyttää siltä, että ei hitto, että jopa siis zoantikset menee kiinni. Osa niistä pysytteli auki ja näin poispäin, mutta mä tiesin, että tässä on jotain pahasti vialla ja mä en keksin mitä se on. Mä ajattelin siinä kohtaa, että mun on pakko ottaa ICP-testi, mutta mä epäilin sitä, että ROssa olisi vikaa, koska 300 allas pyöri aivan loistavasti. Suolassa ei ollut vikaa, samaa suolaa on käytetty tuolla. Mittareissa ei ollut vikaa, samoin mittareita käytetään tossa. Ja siis Alfa-Reefin annostelu vaan kasvoi, eli koko ajan piti annostella vähän lisää, että sai pidettyä alkaliniteetin. Ja mä ihmettelin sitä, että korallit ei kasva mitään, mutta alkaliniteetti kuluu ja se ei pysy. Se tuntui todella oudolta. Siinä ei ollut mitään saatanan logiikkaa suoraan sanottuna. Sitä oli jatkunut 4 kuukautta. Ja mä aloin jo olemaan itse sitä mieltä, että joo, toi on vaan paskaa. Et ei tota saa enää kuntoon. Et ihan vitun sama. Et mä oon niin väsynyt, että mä kippaan noi kivet kaikki helvettiin ja heti kun mä saan vaan jostain ison määrän elävää kiveä. Et en mä jaksa leikkiä ton paskan kanssa. Joo, tuli kokeiltua surkeita paskaa, ei sillä tuu mitään tehdä ja antaa olla. Mä kuitenkin huolehdin vaan siitä, joka päivä sitä tuli katsottua ja ärsynyttyä siihen enemmän ja mulla on kuitenkin toi toinen allas viimeisen päälle ja mä ihmettelin, että miten tää voi olla näin, että mä oon pelannut näiden kanssa tosi kauan ja mä tiedän tasan tarkkaan, miten näitä pidetään hengissä. Et mä en oo mikään ruukie eikä mikään semmonen, että on tää nyt kumma. Ja mä ajattelin, että ei se kuollut kivi voi näin vaikeita olla, kun ihan täysin aloittelijatkin on pärjännyt sen kanssa. Ja tää allas oli ihan siinä pisteessä, että se crashaa. Mä siis tein vedenvaihtoja, joo. Kyllä unohdin mainita, siis tein useampia vedenvaihtoja. Se saattoi vaikuttaa jotenkin siltä, että se ihan hetkeksi, pariksi päiväksi näytti ehkä vähän paremmalta korallit ja taas sama. Ja mä ajattelin, että ei, tää ei voi olla. Sitten mä purin leväreaktorin pois, mikä mulla ei ollut edes päällä. Mä ajattelin, että kerääkö se dokki ja rollermat alkoi käyttäytyä oudosti. Se rollasi ihan koko ajan, skimmeri sekoili. Suola oli kuitenkin kohdallaan, kaikki vesiarvot piti olla kohdallaan ja sitten mä jossain kohtaa vaan aloin läpikäymään noita testereitä ja mulla oli
mä en muista miten se oli. Mulla oli tälle altaalle niinku omia testereitä ja tolle periaatteessa niinku omia. Ja mulla oli sit niinku silleen, että mulla loppu ton altaan fosfaattitestit on 300 tai jotain. Ja mä jotenkin sitten käytin tän altaan testeriä tohon tai jotain. No kuitenkin jotenkin näin sen, mä en nyt muista ihan tarkkaan mitä se meni. Mutta tossa altaassa näytti sen testin mukaan olevan niinku ihan seinähullut määrät fosfaattia. Ja mä ajattelin, että ei tää voi pitää paikkaansa, että korallit on täysin fine, kaikki on täysin fine ja miten täällä on yhtäkkiä niinku tommonen määrä mukaan fosfaattia voi olla. Ja sit mä mittasin tästä altaasta, niin täällä oli se 0,4, missä se oli pysynyt suurin piirtein, joku 0,04, ei 0,4. Ja mä ajattelin, että mitä helvettiä, mittasin taas uudestaan, tuolla ihan seinähullut lukemat ja täällä kohdillaan. Ja sit mä ajattelin, että ei jumalauta tässä testissä jotain vikaa. Että tää fosfaattitesti on viallinen. Heitin se helvettiin, hain uuden. Tuolla 300 fosfaatti oli just joku 0,04, 0,05, mitä se pitää ollakin. Täällä 0. Ostin nitraatti- ja fosfaattitesti Hannana, mulla on ollut ne joskus aikaisemmin Hanna-checkerit. Mittasin tuolla kohdillaan, täällä 0. Mä tajusin siinä kohtaa, että ei jumalauta. Tää allas on käytännössä alusta asti, vaikka sinne annosteltiin siis alkuun mä laitoin fosfaattia, että se pysyy mitattavassa muodossa ja mä ihmettelinkin sitä vähän niin kuin, että miksi kaikki sanoo, että ne uudet altaat imee ihan hulluna fosfaattia, että eihän tää nyt niin paljon sitä imennyt, että no okei paljon, mutta ei kuitenkaan niin paljon ja ajattelin, että se on sen jälkeen niin kuin pysynyt yllättävän hyvin niin kuin tämmöisessä uudessa kuivakivialtaassa, että eihän tää nyt niin kuin mitenkään ongelma ollut. Kunnes sitten tosiaan niin tajusin, että niin tänne on tosiaan lisätty sitä fosfaattia silloin alkujaan. Ja sen jälkeen se testi on vaan näyttänyt, että se fosfaatti on kohdillaan. Että täällä ei ole fosfaattia. Täällä ei ole yhtään fosfaattia. Ja tää allas kärsii ihan järkyttävästä ravinteiden epätasapainosta. Mikä oli outoa, koska ei tullut dinoja eikä tullut syönoa. Siis sitä mä ihmettelinkin tosi paljon, että niitä ei tullut ollenkaan. No näin vaan voi jostain syystä käydä, se nyt ei ole mikään semmonen. Mä olisin niin siinä kohtaa alkanut miettiä, jos niitä olisi tullut ihan hirveästi, mutta ei tullut dinoja, ei tullut syönoa. Ja allas niin näytti okolta, mutta se ei niin nitkahtanut käyntiin. Hirveä, mä tiesin, että siellä on niinku DOCkia, eli Dissolved Organic Carbon, ihan järkyttävät määrät, ja se on niinku se ongelma, joka jollain tavalla niinku ärsyttää noita, mutta DOChan terveessä altaassa niinku poistuu itsestään myös aika tehokkaasti niinku bakteerien myötä. Ja sitä sitten ihmeteltiin, ja kun nitraatti nousi. Nitraatti oli 25 sit siinä loppuvaiheessa. Ja ihmettelin vaan, että miten se voi olla, ja aina kun teit vedenvaihdon, niin se vähän laski ja taas nousi takas. Ja fosfaatti pysyi kohdillaan, ja mä ihmettelin, että kyllä tässä ajassa niin jonkun sortin denitrifikaatiokin pitäisi tapahtua, että jos fosfaatti ja nitraatti, tai niin kuin että ne niin kuin alkaa hakea sitä balanssia aika hyvin itekseenkin joo. Ja sitten ATP, eli atinfosfaatti. Ostin sitä ensin 0,5 litran astian ja sitten 2 litran astian ja sitä alettiin sitten kiireellisesti annostelemaan tonne altaaseen parhaimmillaan 60 milliä vuorokaudessa. Ja kun 60 milliä vuorokaudessa sitä ATP:tä annosteltiin, niin silti aamulla 0. Eli noi kuivakivet imi sitä ihan järkyttävän määrän. Mulla meni loppujen lopuksi siihen, että noi kivet kyllästyi fosfaatilla ja alkoi pitämään fosfaattia ja sitä joudutaan siis silti jatkuvasti annostelemaan 3 milliä vuorokaudessa, mutta että toi seinähullu annostelu saatiin lopetettua, niin sitä meni loppujen lopuksi yli 1,5 litraa ATP:tä tonne altaaseen seuraavien kuukausien aikana.
Eli kyllä sitä meni sitä fosfaattia. Ihan järkyttävät määrät. Ennen kuin kivet täyttyi, ennen kuin pystyttiin aloittamaan ylläpitoannostelu 3 milliä vuorokaudessa ja sitä meni tosiaan 60 milliä vuorokaudessa. Ihan seinähulluja määriä. Et se saatiin jatkuvasti sinä aikana edes vähän pysymään ja sitä saatiin korallien käyttöön. No sitten, mitä tästä sitten seurasi, niin se ei lopu suinkaan tähän. Sitten alkoi tietysti positiivisia asioita näkymään. Ihan selkeästi niin kun akvaario jotenkin keveni. Se alkoi niin jotenkin hengittää, skimmeri lakkasi temppuilemasta, rollermat alkoi rauhoittua. No aivan kuten mä epäilinkin, niin nitraatti lähti laskuun. Nitraatti laski 5 ja jämähti niille sijoilleen. Eli denitrifikaatio tapahtui ja vaan sen takia, koska bakteerit ei saanut ravinteita, niin yksinkertaisesti ei tapahtunut niin kuin kunnolla denitrifikaatio. Nitrifikaatio kylläkin, mutta denitrifikaatioon tarvitaan muutakin. Tosiaan niin nitraatti laski unelmalukemiin ja fosfaatti saatiin pysymään. Sen myötä rollermat lakkas toimimasta tai niin kuin alkoi toimia kunnolla. Skimmeri lakkas sekoilemasta, alkoi toimia kunnolla. Allas alkoi, niin ja sitten korallilevä lähti uudestaan ihan huikeeseen kasvuun ja allas alkoi näyttää tosi paljon paremmalta. Mutta samalla kun nitraatti laski, niin tapahtui jotain merkillisempää. Alkaliniteetti hyppäsi yli 11, jonka jälkeen mä keskeytin välittömästi annostelun. Alkaliniteetti nousi siitäkin vielä ylöspäin. Se oli joku 11,6 pahimmillaan. Se nousi siis itsestään. Sinne ei annosteltu mitään. Altaassa oli koralleja, jotka kuluttaa alkaliniteettia, mutta alkaliniteetti vaan nousi. Okei. Se ei ollut enää siis siinä mielessä ongelma, koska allas alkoi näyttää paremmalta. Kyllä se kestää kovempaakin alkaliniteettia. Ei siinä mitään. Se ei niinku käynyt koskaan niinku ihan tappolukemissa, mutta se nousi siis ihan jostain 7,9 niinku paukkasi sinne 11 ylitte tekemättä mitään. Eikä millään alas. Kuukausitolkulla. Ei millään alas. Okei, allas alkoi näyttää paremmalta. Mutta nyt meillä oli seuraava ongelma käsillä. Miten altaaseen voi syntyä alkaliniteettiä? Sehän on mahdotonta, että jos sä annostele sinne mitään, niin ei sinne voi syntyä alkaliniteettiä itsestään. No yhden asianhan selittää se, että kun nitraatti muuttuu siis typeksi, niin siinähän syntyy sivutuotteena alkaliniteettiä paljon pienempiä määriä kuin mun mittarit näyttää. Sitä kyllä tapahtuu ja joo, mutta samaan aikaan altaassa on korallia, jotka pitäisi kuluttaa sitä. Mutta silti se vaan nousee. Sitten alkaliniteetti putos 10, pikkuhiljaa hyppäsi uudestaan 11. Putos taas joku kuukauden 10, taas 11. Ja sinne ei ollut tässä kohtaa annosteltu 3 kuukauteen varmaan mitään. Siis niin totta kai fosfaattia, mutta siis niin alfa-riifiä tai mitä alkaliniteettiä. Sinne ei annosteltu yhtään mitään muuta kuin fosfaattia, koska kaikkia muita oli riittävästi. Todella outoa, todella mystistä. Mä yritin kahlata internettiä läpi, kysyä. Mä en löytänyt mitään vastausta mistään. Miten se voi olla mahdollista? Mä ymmärrän sen, että alkaliniteetin kulutus voi loppua, jos korallit lakkaa kasvamasta. Mutta ei sitä lisää voi syntyä. Sitä ei tule tyhjästä. Että mä olisin hyväksynyt sen, jos se olisi pysynyt samana käytännössä pitkiä aikoja eikä yhtään tule alas, niin joo okei, sit vaan korallit ei kasva tai jotain muuta. Mut siis sitä vaan näytti tulevan lisää. Jossa pääsemme yhteen mielenkiintoisempaan havaintoon, josta mä en löytänyt mitään todisteita mistään netistä. En mistään. Alfa Reef, vaikka se on tosi hyvää tavaraa,
niin varmasti kaikki, jotka sitä käyttää, tietää, että Alforifin alkaliniteetti ei näy heti. Se näkyy vasta noin 28 tunnin kuluttua annostelusta siitä syystä, koska se formiaatti, se pitää muuntua. Bakteerit muuntaa sen alkaliniteetiksi, että se on balanssissa muodossa tossa, missä kaikki on yhdessä. Muutenhan me ei voitaisiin pitää kalsiumia ja alkaliniteettia samassa. Niin se vaatii bakteerien muuntamista, että siitä tulee alkaliniteettia. Ennen sitä se ei muutu alkaliniteetiksi. Kaikissa normaaleissa altaissa on riittävä bakteerikanta, joka kykenee muutamaan tämän. Mutta nyt pääsemme siihen mielenkiintoiseen asiaan, mistä se DOG-ongelmakin oli mulle. Ja se kertoi siitä, että bakteerit ei elä tässä altaassa kunnolla. Eli bakteereissa on vikaa, niillä ei ole ravinteita, niillä bakteereilla elää. Ja tätä kautta mä olen päätynyt sellaiseen selitykseen, joka on itse asiassa aika mielenkiintoinen. Ja se on se, että Alforifin kulutus oli yllättävän kovaa alkuun. Ei nyt mitään seinähullun kovaa, mutta käytännössä sama määrä kuin pienemmässä altaassa, joka oli aivan täynnä korallia. Mä väitän, että Alforifin, jos sulla on bakteereissa ongelmaa, niin se varastoituu altaaseen. Alkaliniteettiä itsessään ei voida varastoitua, mutta formiaatti lähti bakteerien, kun ne alkoi saamaan ravinteita ja ravinteet oli kunnossa. Denitrifikaatio lähti käyntiin, koska nitraatti laski itsestään. Myös sitä myötä lähti tämän formiaatin kääntäminen alkaliniteetiksi käyntiin bakteereilla. Ja tästä johtui ne oudot piikit ja se äkillinen yhtäkkinen nousu. Ja sen jälkeen annostelua ei olla voitu jatkaa. Nyt tilanne on se, että nyt alkaliniteetti on lähtenyt putoamaan kuin normaalisti. Ei vuoden jälkeen, vaan nyt kun allas on vuoden ikäinen. Mä en edelleen annostele sinne alkaliniteettia. Sinne ei mene kuin fosfaattia. Mutta se alkaliniteetti on nyt laskenut siihen, että se on nyt jotain 9 tienolla ollut pitkän aikaa. Ja tulee siitä, nyt se on lähtenyt tasaisesti putoamaan niin kuin juurikin sellaisella kulutuksella, kun mä oletan tämän määrän korallia kuluttavan. Eli erittäin outo systeemi. Ja allas oli siis käytännössä näin hilkulla crashata sen järkyttävän fosfaattipulan takia. Ja tällaista ongelmaa ei koskaan tule elävällä kivellä, koska ne on ollut vuosia ne elävät kivet joko akvaarioissa tai valtameressä, jossa ne on kyllästynyt fosfaatilla. Sen takia elävissä kivissä niin riutalle ei välttämättä hirveitä määriä tarvitse annostella fosfaattia. Mun ei ole tarvinnut koskaan annostella fosfaattia ennen kuin nykyään vähän näissä tehokkaammissa systeemeissä. Nämä on suhteellisen uusia ongelmia monelle, mutta elävällä kivellä tätä ongelmaa ei olisi syntynyt. Se syntyi kuolleella kivellä ja siitä, että vaikka sä osaat pitää merivesiakvaarioita, niin siitä huolimatta mulla ei ollut pienintäkään käsitystä, että miten järjettömän määrän fosfaattia se tyhjä kivi vetää. Ja ennen kuin se kyllästyy ja fosfaatti alkaa pysyä altaassa. Se oli niin kuin todella erikoinen asia. Ja siis tosi semmoinen mystinen. No mitä tähän on sitten viimeisen vuoden aikana lisätty käytännössä, niin mä oon ottanut, mulla ei ole enää UV-sterilisaattori käytössä. Ihan vaan puhtaasti siitä, että olisi pitänyt vaihtaa polttimo tuossa muutossa. En jaksanut, ajattelin, että mä kokeilen, toimisiko se ilman että mä en nyt jaksanut laittaa sitä käyttöön. Se on mulla siis menossa takas käyttöön kyllä jossain kohtaa, mutta ajattelin myös sen myötä, että saavat nyt ne bakteerit varmasti rauhassa tuolla muhia ja ikään kuin ajattelin, että se olisi käynnistynyt tässä vaiheessa vähän niin kuin, tai nyt se rupeaa olemaan niin kuin pikkuhiljaa semmoinen hyvässä kunnossa. Leväreaktori mulla oli tässä alkuun
ei ollut siis käynnissä, mutta oli tuolla kierrossa. Otin sen pois ja päätin myydä koko reaktorin. Se on mulla edelleen myynnissä. Ei ole nykypäivänä mitään tarvetta, varsinkaan kun ei ole tarkoitus pitää hirveätä määrää kalaa. Ja nykypäivän vehkeillä enemmänkin ongelma on se, että ravinteita on liian vähän, kun niitä olisi liikaa. Että en näe sille mitään käyttötarvetta enää ollenkaan. No sitten tähän tosiaan ostin Apexiin DOSin, sen uuden Silent DOSin annostelijan. Ja siellä on kanavat alfa-riifille ja fosfaatille. Mikäli tässä tulee samaa ongelmaa jossain kohtaa, että ei yksinkertaisesti tuo nitraatti pysy siellä, niin sinne alkaa sama ammoniakkiannostelu ja näin poispäin. Nyt voi silleen vähän niin kuin huokasta helpotuksella, siellä on SPS:ssä värit ja LPS suht auki ja kasvaa. Osa LPS:stä otti nokkiinsa siitä kuukausien fosfaattivajeista niin paljon, että se vie käytännössä varmaan saman ajan, että ne toipuu siitä. Että useita kuukausia, joten tortsin polyyppien laajeneminen ei ole enää läheskään niin hyvä kuin se oli, mutta se nyt kuitenkin elää, vaikka siitä useampi pää siinä pahimmassa kriisissä bailouttas. Ajatellaan, että olkoon siellä, mulla on siis sitä samaa tortsia tuolla varmaan 100 päätä tuossa toisessa altaassa, niin ei ole silleen ihan järjetön menetys, jos jotain tapahtuu. Mutta joo, LPS alkaa tosiaan pikkuhiljaa aukeileen uudestaan ja ikään kuin toipumaan siitä. Mutta se on tämmönen mielenkiintoinen, hyvin pitkä tarina, mutta tämmönen mielenkiintoinen, mitä tässä on tapahtunut. Muuten siis ei mitään, kaloissa ei ole mitään ongelmaa ollut ollenkaan ja näin, että palettivälskärikin on pysynyt hyvin hengissä ja ilman mitään sairastumisia ja kaikkea muuta, että vaikka ne on yleensä semmosia herkkiksiä. Hänkin on kovin drama queen, että vaikka me ollaan vuosia toisiamme kohta tästä pällistelty, niin edelleen jos mä laitan kädet tonne altaaseen, niin se syöksyy tonne kivien koloon, et ei ole vielä tottunut meikäläiseen. Mutta muuten niin joo, nyt se alkaa näyttää vähän siltä, että tästä jos lähtee kaikki kasvuun kunnolla ja näin, niin ollaan voiton puolella, mutta hirveä sirkus. Ja sen haluan sanoa joka ainoalle ihmiselle, joka näitä mun videoita katsoo nyt tai tulevaisuudessa, niin kuivakivi on paskaa. Kuivakivi on surkeeta, se on parhaimmillaankin paskaa. Ja en suosittele sitä yhtään kenellekään, vaikka te tiedätte nyt sen, että jos mä nyt lähtisin tekemään, niin mä todennäköisesti kylvättäisin noi kivet etukäteen fosfaatissa. Siis silleen tarkoitan, että laittaisin ne kypsymään ennen kuin mä laittaisin niitä edes altaaseen, niin riuttasuolan kanssa veteen ja sitten dosaisin jo joihinkin ämpäreihin ihan jumalattomat määrät fosfaattia ja mittaisin, että koska se alkaa niissä pysyyn. Ja vasta siinä kohtaa laittaisin bakteerit ja muut sinne kiertoon ja vasta siinä kohtaa, kun ne kivet olisi dosattu sillä fosfaatilla täyteen ja ne siellä jo niin kuin nitrifikaatio toimisi, niin mä lähtisin siirtämään niitä altaaseen ja alkaisin sit vasta täyttää allasta. Mä en enää ikinä tekisi sitä näin ja nyt mä tiedän sen, että jos mä myös nyt yhtäkkiä alkaisin tekemään kuivakivellä, niin näitä ongelmia ei todennäköisesti tulisi. Mutta se yllätti tosiaan se määrä, että loppujen lopuksi ATP:tä meni 1,5 litraa siihen, että noi kivet kyllästyi ja alkoi edes havaittavaa fosfaattia näkyyn tossa sitten sen myötä. Ja niin kun korostan sitä, että alkuun siis dosasin fosfaattia kyllä, ja koska se oli väärin se testi, niin tai ainakin musta tuntuu, että kyllä se alkuun ainakin toimi, koska alkuun se näytti nollaa ja sitten kun alkoi dosaamaan, niin se alkoi nousee ja sitten se alkoi pysyä itsestään. Ja mä ajattelin, että fine, ei mitään. Mutta tällaisia tilanteita, ja toihan on ihan typerä ruukien virhe, että sä et heti tajuu, että se on niinku huonoksi mennyt tai jotenkin paska testi. Mutta salifertit on aina ollut todella luotettavia ja hyviä, ja jos niissä on vain päivästä jäljellä, niin en osannut niinku ajatellakaan sitä. Mut joo, tämmönen tarina, ja nyt ollaan paljon selkeämmillä vesillä, ja eiköhän tämä kriisi tästä, mutta
mitä tekisin toisin, mitä kadun ylipäätään koko kuivakivipaskaa. Tekisin toisin, olisin valmis maksamaan vaikka 5-kertaisen hinnan saatana, että kaikki tuo olisi kärrätty helvettiin ja laitettu elävä kivi tilalle. En enää koskaan aio tehdä kuolleella kivellä mitään. Ja todennäköisesti noita kiviä tulen vaalimaan loppuelämäni, jos ne ikinä tuossa rupeaa kunnolla toimimaan. Kyllä ne toimii nyt jo ihan kunnolla, mutta se, että ihan järkyttävä duuni. Ihan järkyttävä duuni. Ei ole yhtä ADHD-ihmisen hommaa tommonen, että vuosi menee, että joku asia niin alkaa missään määrin toimimaan. Mut joo, kiitoksia, että katsoitte. Ja tää oli vähän tämmönen enemmän niin paljastaa sitä, että ei nää ole ongelmattomia nämä jutut. Kiitos.